Moikka! Kalaa grillataan aivan liian vähän. Tänään tulee helppo vinkki siitä, miten voitte tehdä kirjolohivartaita. Tehdään ensin marinaadi, ja tätä marinaadia voi käyttää sit sekä kalapalojen marinointiin, että sitten valeluun tuolla grillissä. Ja laitetaan ensin salaattikastiketta, tilliä ja chilijauhetta. Nämä kolme perusainetta sekoitellaan ja lisätään vielä lopussa sinne sitruunaa. Niin siinä meillä on marinaadi valmiina. Otetaan kevyt sekoitus. Ja sitten laitetaan kalapalat joukkoon. Ja sekoitellaan niin, että jokaisessa leikkuupinnassa on tätä marinaadia. Marastikut on ensin liotettu vedessä, niin kuin monta kertaa aikaisemmin jo näissä meidän grillausosuuksissa mainittu. Maissia, kirsikkatomaattia ja sitten meidän marinoidut kalapalat tänne. Laitetaan vähän vielä sitruunaa. Sitruuna on muuten erittäin hyvä grillattuna. Kokeilkaa joskus grillata ihan tätä leikkuupintaa. Vähän sokeria siihen pinnalle ja käännätte sen väärin puolin tuohon grillin parilalle. Tulee tosi hieno, semmoinen oikein paahtunut hieno maku ja sopii lisäkkeeksi hyvin esimerkiksi kalalle. Noin, lisää vähän kirjolohta ja sitten vielä laitetaan siihen maissia, noin, ja viimeiseksi vielä sitten yksi kirsikkatomaatti ja sitten koko komeus vaan grilliin. Kirjolohin vartaat on valmiin. Laitetaan ne tänne tarjoiluvadille. Tämän viikon on grillattu taas hienoja herkkuja ja maanantaina sitten jatketaan taas uusien kujeiden kanssa. Ja nyt kaikki viikonloppuna vaan rohkeasti kokeilkaa, laittakaa grilliin monenlaisia erilaisia raaka-aineita. Kalaa, lihaa, jauhelihaa, lammasta, ihan mitä vaan. Aina tulee hyvää. Me nähdään maanantaina. Moi moi!